No niin, terve vaan kaikille katsojille. Minä on Pottuks ja pelataan vähän lisää Mount & Blade Warbandia. Tosiaan tää peli ei tullut pelattua vähän aikaa, niin mulla on taas, tai minä on ihan pihalla taas tästä pelistä. Meillä ei varmaan, no joo, meillä on perus tämmöset taas. Onko meillä niinku 100 hevosmista mukaan vai mitä meillä on? Carried Lancer on 73, jees. Okei, ihan nais. Paljonko meillä on maksimista 9? Ihan nais. Miksi me niinku ollaan oltu menossa? Varmaan jonnekin... Minikkähän liian. Minulta vasta me ollaan ihan... Tai nyt puolellahan me ollaan. 65 deserteri. Nähän voisikin tappaa. Jännä, miten nyt on näin helvetin paljon muuta ihan näin PTV. Mitä vittua. 65 deserteriä. Jännä. Interesting. Erittäin jännää. Ja silleen. Kummallakastaan tää oikein tappas kaikki. Aina kävelymiehen. Mitähän on niinku oikein on, kun nää on yleensä just jotain yhtä tiettyä niinku ukko armeija täällä. Mitähän nämä oikein on? Nordic Footmaneja. On siis Nordic, Nord Footmaneja. Enkä sano First Bloodia, jumalauta. Mä täällä on First Bloodia meidän tiimistä, kyllä sen minä huomaan. Näin. Vitsi kun tästä pottaa sitä lolia vähän sen, niin... Niin. Koko ajan puhuu siitä jotain. Mä en oikeastaan. Puhu, jos vain haluaa puhua lolista jotain tässä. Tosiaan niin ei tullut palattu tätä vähän aikaa ja muutenkin väsyttää vähän nyt, mutta kun on taas tämmönen päivä, että pystyy kuvaamaan, kun äiti on iltavuorossa, niin hyvin pystyy kuvailemaan nytten ilman mitään isompia ongelmia, niin sama nyt syyrätä kuvaamaan tässä, vaikka nyt vähän väsyttääkin. Teehän siihen auttaa, tai pitäisi auttaa ainakin vähän se, ei sen silleen, kyllä se jonkun verran auttaa, mutta ei ole kovin paljon. Crit Lanceri sieltä ja... Miksi me haluttais mennä? Me haluta varmaan käydä jossain pääkaupungissa katsomassa, jos meillä... JOS! Net change 4900... Voi vittu, meillä on 2500 enää rahaa. Ois ihan helvetin pakko saada tommonen iso linna, tai me hävitäänkö pitun juttu. Kaikki ukot häviää meiltä ja niin edespäin. Yes, tournament, yes, siis placebet 100. Tournament, yes! Tänne mennään, tapetaan kaikki. On mukaan tää oikeesti, vittu mä oon ruvennut ärsyttämään toi Frapsin touhu minun mikin kanssa, kun se välillä tulee pelkästään vasemmasta kuuluks. Hetken, mä oon 20 miekki, mikä mulla on periaatteessa, mut niin se välillä kuuluu vaan vasemmasta kuulokkeesta, en tiedä minkä takia. Siinä on nyt joku perkeleen bugi iskenyt tähän minun Frapsin tai jotain. Tai sitten mun mikki kusee tai jotain muuta vastaavaa, ei mitään tietoa. Veikkaisin Frapsia, kun ei mulla niinku mikissä oo mitään ongelmaa esimerkiksi kypeessä ja striimissä ja missä muuallakaan. Mikäs kuoli? Vittu mä teen vähän damagea tällä. Mikähän miekka tämä niinku... Miten mä teen näin vähän damagea? No niin, nyt se kuoli. 21 damagea, mutta mähän vedän sillä omalla miekalla paljon enemmän damagea kuin tuolla. No mut ihan sama. Saahan paha... Ainakin hyvät rahat tästä näin ja... Nyt tuli kyllä hyvä aloitus meille punaisille. Musta tuntuu, että vihreä kyllä voitti tämän, kun ne oli tuommassa... ...aika rykelmässä tuossa. Mä en tiedä, ei sitä koskaan voi tietää, mutta se meni yksi. Keltainen. Kyllä saa vielä toinen keltainen. Se meni toinen keltainen. Menikö kolmas? Meni kolmaskin keltainen. Ja yksi vihreä. Sitten on... Ha, siinä on sininen. No ei oo enää. Onko minun oikein iski? Joku punainen vai joku randomi? Okei, okay. Eiku punainenhan meidän oma. No on sillä yksi sininen. Se tuli kiva sieltä hevosen niinku läpi tolleen. Okei, okay, ihan nice. Tähän me voitettiin ihan reilusti. Me tähän vielä kolme kipäilettä jäljellä ja vihollisia nolla. Pyöreä nolla. No ei, 4-0han se on paras. Jee, sieltä tipahti heti ensimmäinen. First Blood! Pottuks veti First Bloodi. Noin. Noin. No. Mä laitan, kuolkaa hänen. Kuole. Jei. Siinä on viimeinen. Oho, mä perkele osuin tuolla tökkäsillä. Mitä helvettiä? Tämä oli rökäälle tappelu. Meiltä ei kuulu varmaan ketään tossa, niillä kuoli kaikki. Surprise, surprise, jos niillä kuoli kaikki. Sinne kuoli ensimmäinen First Blood taas. Jee. Yeah. Mä vedän double killin. Ja
Jos nyt satuu osumaan tohon jätkään. Noin, double kill. Oli kyllä liian pitkä aika tossa. Jumalta vois lopettaa noin lolipuheet. Tänään hän double kill kyllä mikään lolipuhe on, että kuole! Vittu, kun se just sitten siirtyy. Mä olisin voinut pelastaa tuo oma. No, ei pysynyt niin väliä avoitin vähän kuitenkin. Leposti. Oh, vähän lisää teetä. Jumalauta, kun... Oh. Tuo vaan niin hyvää. Niin hyvää tuo tee. Ei oo edes makuu teettä. Mä jättää ihan mustaa teetä käyttämään, vaan miksi sä sanoo, onko se mustaa teetä. En ole ihan 100% varma. Jotta sen verran kuitenkin, tai sen verran semmosta. Ihan normia teetä. Noin, oliko tuo viimeinen? Taisi se olla. Give money. Jee, me saatiin... 2600, me saatiin noin vähän vaan. No, ei se nyt niin väliä ole käydä myymässä. No, hyi, kun me pitäis myyä halpalla. No ihan sama myyä. Myyä ne silti sinne ja tätä nuokin sinne ja... Nuo... Noin, paljonko me nyt sitä on rahaa? Meillä on about... 5900. Aika vähän. Mistä me oikeesti pöllittis iso linna? Mistä me saisimme ison linnan? Hui saatan, eikö oli Nordea, ei mitään hätää. Me tultiin ottamaan teiltä vähän paskaa, kiitos. Ai. Ai niin, muuten mä oon nähnyt muutamassa videossa. Muutamassa, mitä Significant Group? Oi. Mutta niin, on nähnyt muutamassa videossa nyt, kun on kattonut tämän Warband-kommentteja. Tai en mä tiedä, oliko se edes videossa, mutta jossain kuitenkin. Niin on nähnyt jotain semmoista juttua, että porukka on kysely. Porukka on kysely sitä, että... Mitenkä tuo ihme nopeutus tehdään, mitä minä teen aina. Oho, nyt on kyllä sen verran paskeutta, että follow me. Mun niin, että porukka just kysely sitä, että miten tehdään tuo nopeutus, niin se on control ja space. Molempia samaan aikaan, kun olette liikkumassa. Niin silloin tuo päästä siihen nopeutukseen. Missä ne viholliset oikein? Tuolla. Vittekö ne tuolla tekee? Mä ei... Voi jumalauta, no minäpä ohjaan minun omat tonne... Eikun nuo kävelee sinun vuoren päälle. No yrittää sille, yrittää mennä täältä sille ovelasti. No vitut, mennään täältä suoraan päälle. No kyllä menetet tähän vitusti. Ei niinku yhtään paskempaa ympäristöä olisi voinut tulla just tälle tappelulle. Tää no, se on tietenkin vaan tullut sille, että me ollaan vitu isossa kuopassa ja nuo viholliset on niinku siellä kuopa reunalla ylhäällä. Sillähän jees. Ai saatana. Tiki minun 5 damagea, tappo meleekke. F1, F3 ihan vitu sama. Minkä voi on pielle. Oi voi, tämä on kyllä hävitty. Tämä ei siis hävitty, mutta me kyllä menetetään ihan liikaa tässä tappelussa. Saatako jo vaikka näin. Siis kattokaa nyt mikä... Ei jumalauta. Ei paljon huonompaa paikkaa meille. Tämähän toisemmin, me ollaan, kattokaa nyt, me ollaan tämmössä vitun kuopassa noin ylhäällä. Me saattaa mennä tän niin vitusti löys siellä tässä tappelussa. Päästäkään hyvää turja meiltä yhtään kenttä. Koska vaikeasta se on niin kova. No niin, siellä meni 3. Tai siis no, 1 kuoli, mutta... Monta niistä niinku... Knokkas unkoon siltä, meni tajuttomaksi toisin sanoen. Suoraan suomeksi sanottuna. Tietenkin mulla joku rupeaa häpeyttämään. Lopettaako turpa kiinni? Ja karnot interested in your shit. Sen kuli lanseri taas. Vitun paskat tappelupaikat. Niin... Siis tämä on ollut ihan vitun hyvä mulle tämä spawni. Miksi se mulle tuli ikinä tämmöisiä spawnia, kun minä pellaan? Tai siis kun mulla on archer, niinku... Ei jumalauta, miksi mulle tuli tämmöisiä spawnia silloin? Mutta kyllä vihollisille tulee, niin. Tuu OP, peruna. Mä kyllä menettänyt edes paljon, mutta siis kuitenkin. En jos mä ettenyt yhtään, se olisi ollut tasainen maa. Noin, voitto. Kaksi killet, 2 woundit. Ne ei nyt sinänsä niin paljon oo, mutta kuitenkin ihan tarpeeksi. Ihan liikaa. Meil vittu niik. Meh. Meh. Aha, miksi me tullaan liikkeelle? Kerit lanseri.
Slave Crusheri. Noin. Käyn katsomassa paljonko täällä on lössiä täällä. Paljonko täällä on lössiä täällä Dhirimissä? Täällä ei muistaakseni ollut paljon, paljonko tämä jossain missä on ihan vituusti. 287 on ihan liikaa. That is too much. Too much is that. Onkohan siellä vieläkin vitusti lössiä siellä? Harinkot käsillä on, eikö siellä on medium sized groupeja? Medium sized groupeja. Noniin, missä te ootte? I'm home! 94 on vaan tuolla. Miksikään ne ei oo hyökännyt tonne? Oho! Hui perkele. Sillä on 176 ja siellä on 93. Mitäs sulla oikein on? Sulla on vitusti crossbow menee ja... Vielä enemmän crossbow menee, no ei. Ei sentä ihan enempää, mutta paljon kuitenkin. Sitten kun tämä puska on, sitten kun on vielä vihreitä, niin yritetpä nyt sinne nähdä jotain. No mene nyt pois. Kyllä mä sut yksin pärjäsin, jos oltais tasaisella maalla, mutta kun ei olla. Ei olla tasaisella maalla. Tää tämmöstä vuoristoa, niin etänä oikein kehtää. Mutta tässä kaikki täällä on oikein. Rodox Harp, Shooterita 22. Tätä Archerita 5, Archerita 5. Eli mulla on niinku 32, 43, 44, 46, 50, 51 archeria vaan tuolla ja sitten rodokkeerissa 18. Ei nyt mikään paras mahdollinen on tuo minun puolustus tuolla, mutta kai sen kelepaa vähäksi aikaa. Tää rodokke, missä Nordea oli tuolla. Mitäköhän vitus Nordit on tuonne päässä, en tiiä. Tuolla on taas nuo. Mutta se yrittää saada noilta rodokelta vähän paskaa pois, kun... Tai siis linnoja pois ja paskaa, kun... Ne on niin syvällä minun persyksessä tällä hetkellä, että ei mitään järkeä. Paljonko täällä? Täällä on muistaakseni ihan vitusti lössi täällä Ergellon käsillä. 169. Onpas vitusti. Mutta... siellä on about, sanotaanko palkastossa, no sanotaan lähemmäs 100, ehkä 90 jousimies, että suottapi olla, että ei ole ihan heti tuonne menossa. Vähän tuntuupi siltä. Miksi me halutaan mennä? Mennäänpä tänne Ismiralaan. Mitäs täällä nyt oikein on? Täällähän on just tämä yksi minun laama, niinhän se onkin. Monakin Garrison, näin se meni. Mä annan kaikki nämä tänne ja sitten mä otan siekeryhmän tuolta. Elikkä kaikki nämä. Se on 84. Ehkä mä otan vielä tuon kuitenkin. Ja otetaanko muuta niin paljon kuin mahtoi, 25. Noin. Tää tulee siekästä. 10 tyyppiä on meitä. Oho. Mitä helvettiä. Paljonko sen toki on lössi? 124, 7689, 167, 39. No voihan nyt dig. Enhän mä nyt nulle mahan mitään. Enhän mie nyt nulle mahan mitään. Missä täällä nyt niinku on joku linna, minkä vois vallatakin? Ei nimittäin tuo... Minähän me nyt oikein halutaan. Mennäks? Se on huono, kun ne, heti kun tuo on raidattu, niin jumalalta kun ne kimpoo joka vitun reikä näin viholliset tuolta, niin me ollaan aika kuollu. Sitten... Tämä on mukaan, mutta ei tule tänne päin, niin kaikki ihan ok. Jos on mukaan pysyis tällä... Tai siis pysyisivät tuolla noin alueella, ja sitten mä voisin katsoa, paljon täällä on lössiä. Harry Ismeral, no vieläkin siellä. Annakaa taas... Paljonko täällä on ja mitä... Mitä täällä on? 203 liikaa. Siis riippuu mitä siellä on. Varkir, Marks menee 8, Archer 37, voi vittu. Miks kaikilla on noin paljon kaikkea Archerita yömmäs paskaa? Minun vituuttaa tommonen. Aha. Nyt näpsäsin makronäppäntä vahingossa. Vittu kun mä uudet näppäimiset on ihan liian... Ouvat minulle, mä en osaa aijan näitä. 101 plus 35. Eli 135, sinne mennään. Tarkoitan tähän näin.
Puhutaan ensi... sinulle Count Faridži, vai mikä vittu ootkaan. Okei, okay. No, pesi eikä. Paljonko se menee? 6 tuntia. Ja mä panen Wait Until Tomorrow, eli tässä menee 60 tuntia noin toisin sanoen. Se oli joku... Ei, ei, sinä et tule... Ei! Ei! Ei, ei, ei. Ei, mene pois! Voi vittu, taasko meni jo viikko, mitä helvettiä? Sarnat sun... No voi vitun sarranit, oikeesti syökää päänne, ei mulla muuta. Lead my soldiers to attack. Oh, mikä linna, hyi saatana. Hyi, mikä linna, hyökätään. Ai vittu, tämä on kyllä paska homma. Haluatko mieluummin tämän kohta? Ei jumalauta. Joku pitäis muistaa, tuli ulkoa, missä nämä linjat on ja niinku, tai sille millä tavalla vittu. Stand closer vielä, kiitos. Te levittäny ihan sinne huitsi helvettiin. The Archer Advance, niin työn saa sitten ampua vähän paremmin niitä. No voisin käydä vähän kyläämässä, mitä täällä eessä tapahtuu. Meidän Sharpshooter Tomkaan voittanut. Kyllä mä tiedän, että mekin tuu menettämään aika pitussa, mutta... Toivotaan, että meillä on tarkemmat tyypit. Jotenkin sillä tuntuu leviämään paljon enemmän nyt. Ah, okei, tuonne ei ole menossa. Miksihän tuo jätkä vielä kuulut tonne? Se oli samasta, miksei tuo jätkä kuulut tosta eestä. Meillä nähtävästi on tarkemmat jätkät ainakin tällä hetkellä. Taas täältä vaan helpompi ampua tältä alhaalta tuonne ylöspäin. Kunhan saahan kaikki nuo archerit pois, niin mä tapaan vaikka yksin nuo jalkaväet tuosta. No, sit tuli headshot ilmeisesti. Elää sinä ammu minua. Elkää tähätkö minua, minkä pois. Kyllä on loppujen lopuksi aika vitun tarkkaan minun omalta. Menkähän vielä vähän lähemmäs. Jos vaikka ampusten nuokin sivulla olevat tyypit. Aika helppo tappelu tästä tulee olemaan. Helppo tappelu tulee olemaan. Luulisin. Riippuu ihan siitä, miten nopeasti mä saan kaikki nuo jousimiehet pois. Tulee kuitenkin 2 kipaletonta jousimiehiä, niin hyi helvetti. Hurret 2. Eihän tässä ole paljon täällä ennen. Ai, mutta tämä on tämä kuoppa. Hyi helvetti. Tuosta ei pääse muuten ihan mitenkään helposti pois sitten. Oho. Mä aloitin kohon sun piehän. Hyvinhän te ootte ampumaan. Ei! Minä vahingossa alas. No, onneksi on tullut paljon osuma. Mä aloitin, kun menisin jo sääkeltä, vittu, kun mä tipun noihin piikkeihin, niin se on kuolema sitten. Kun mä haluan mieluuten... Kun mä varmaan itelleni jo ottamas tuota... tai sitä linnaa kuitenkaan. Mä sitten kyllä onko mulla kettä omiakka, kelle antaa tää linnaa, mutta... ihan sama. No, elkää suojatko ittenne. Nössöjen taktiikka, ai vittu. Ai vittu. Mene vielä jousimin. Onhan siellä tietenkin, kun yksi random vitu jousimies ampuu tuolta. Tää se minut sitten tappaa, perkele. No, ai. Onhan pelkkä kuollut jo, perkele. Ai. Just pääarman nyt, kun tätä on niin vitusti. Ha. Hyy, minä kuolen. Millä voisi heittää minun omat jut... Ai vittu. Okei, tähän näin. Ai perkele nyt sinä ylhäällä oleva kusipää siellä. Loppuu tuommonen. Missä on minun kavaarilut ja infanterit? Tää ehkä... enemmin näin. Vähän jälkeen. Charge molemmat. Tuo mun kato... Ääää! Vittu, tämä apina kääntynyt oudosti, ei mitään järkeä. Täältä tulee rape squad justiin sinne mitään.
Vielä kuoli meillä joku. No niin kuin oli niillekin. Rodok Crossbowman kuoli Rodok Sharpshooterille. Tää tulee nyt. Rodok Kersantti tulee antamaan tälle turpaa. Tämä on sinänsä hyvä linna niinku... Tai tämä on hyvä linna vallata, mutta tämä on ihan vitun paska linna puolusta. Just tämän helvetin ison aukon takia tässä. Ja kun viholliset vielä tuppaa tulemaan täysillä päin koko ajan, niin sille mitään väliä, minkälaista joukot sulla on. Tää on oikeastaan lähinnä, jos sulla on vaan helvetin hyvät... Niinku... Just jotain Rodok Kersantteja puolustamassa, kaikki on ok, mutta muuten sä oot kusessa. Oho, tänne hälvinnyt kaikki, hieno homma. Tämä tulee olemaan aika helppo tappelu, vaikka tuolla vielä noita. Okei, vittu, kaikki vaan charge. Jos nuo archer tulisi ja ampus vaikka noita, hei tuollakin muutama jätkä. Ei. Ei. Oho, mitä vittu, täällä on vähän vituusti jätkiä. Mä en saata kuolla tänne vielä. Ihan vitu huolla tuurilla, koska mua ammutaan selkäänkin vittu. Ampuu joku niitä ommaa just silloin, mitä vittua tapahtuu. Miten voi olla näin vaikea tappaa yksi jätkä? Vittu, mä tapaan nopeammin 10 jätkä, kun tapoin tuo yhden jätkä. Oh, sieltä tuli se reinforcements have arrived. Omat tulee sieltä vetää kaikkea turpaa. Mikä hyöty täällä on sinänsä ollut tämmösiä, kun eihän tänne kuitenkaan kukkaikin tule. Aha, omatkin tulee täällä, mitä helvettiä. Nämähän raiskas nämä omat kaikki, jumalauta. 4 kuoli 2 wounded, on tuon ihan hyvin, kun me kuitenkin tapettiin vitusti lössiä täältä. Lord Tyrion olisi varmaan hän jäi sattamaan ton linna. Mulla on 2 castleja, mä en tarvi enempää linnaa. Noin. Mä kyllä tuntuu, että meidän pitää olla täällä vähän aikaa tän linnassa, että... Eikö nyt nämä oli Rodokken linna muuta? En tiedä, kun näistä tulossa ihan heti tänne... Tänne linnaan. Oi, perkele! No ei ne oo, mutta vaikirjalla onkin vähän eri mielistä. Tai niin. Ja Rodokki menee siinä, kiva juttu. Vaikirja vastaa. Kunhan mä vaikirit nyt ei hyökkä tänne kaikki ok. Kun yhdet otti sodan niitä kaa sinne, että pitäis lähteä pois. Menkää hus! Hus! Ei! Tämä saattaa olla hävitty juttu. Niitä 941, voi saatana! Okei, FPS on mitä mahtavin. Aa, tämä on kyllä hävitty peli. Siellä on 900, onko noita 900 tuolla? Oi voi. Täällä on yli 1000 ukkoa nyt tällä kentällä. Voi. Mulla on FPS 9. Oi voi. Siinähän niitä, jos haluatte nähdä kunnon tappelun tässä semmonen. Mä nimittäin hävittiin nämä tappelun justiinsa. Ei vittu, 939 vastaan 130. Mitä tuo päästään? Mitä vittu pois? Okei, musta tuntuu, että mä otan tän kuvauksen pois yks aika, kun tää vitu tappelu on käyty. Niin, sanoin, koska tää alkaa ihan vituis, elikkä joo. Sitten kun tappelu on loppumaisilla tai alkamaisilla tai jotain, niin mä sitten jatkan. Eli hei hei. Okei, no tässä on tämmönen, mä en tiedä kuuluuko tää nyt mitenkään missään, mutta se on tosiaan tämmönen, voi vittu en kättä katso tuonne. Mut joo, tosiaan niinku näette mun ukosta, tässä on tullut tapettu ihan pikkusen lössiä. Tässä on tämmönen pikku päivitys, mitä on meneillään, elikkä milloin kuollut wounded 162, kuollut 259, meillä on wounded 7, kuollut 9, omilta on kuollut wounded 6 ja kuolleita 10. Elikkä, ja kattokaa mun healthaa, mä oon tossa etulinjassa nyt koko ajan. Ja sen kyllä huomaa minun ukostakin vittu ja jätkö ihan kun on mansikka. Mutta joo, niin. Tää noin, että kyllä meillä ihan hyvä chance vielä voittaa, kun meillä on Rodok Kersantteja tuossa etulinjassa ihan saatanasti.
Mä huomasin, mä olin äsken, että joo vittu me hävitään, niin sitten mä katsoin taakse, niin tässä oli semmonen rivi rodokersantteja. Ne oli vaan rivissä tässä näin. Nyt mä sitten laitoin charge, niin kaikki meni tohon eturiviin. Ja niin kuin näette, ne vaan tippuu tuolla alas koko ajan. Aika hyvin on vähentynyt tuo lauma. Ne ei enää yllä tonne alas asti. Että eiköhän tämä, jos nyt ei mitään hirveämpiä tapahdu, niin eiköhän tämä aika voitto. Veikkaisin. Että me tosiaan nyt niinku laahataan tuolla 100, mitä melkein 1000 vihollista tapetaan tässä. Saattaa me kyllä vielä hävitäkin, että jos tapahtuu jotain hirveätä, että meillä kaikki on niin vähän healttisia. Että meillä kyllä jos joku jotain tapahtuu, niin kuolee yksi. Oi vittu. No mutta meillä on suunnilleen niinku tässä, mitäs meillä niinku on. Meitä oli 130 vastaan 930, oliko se jotain näin. Elikkä periaatteessa meillä niillä on niinku mitä, 9-kertainen lauma, elikkä yksi mies on meille niinku 9 miehen arvonen. Sotako näin? Tai no minähän sota laahannut ite ihan vitusti noista vihollisista, että ei oikein voi tietää. Mitähän vitusti mä jätkän selässä on nuolio? Keihäskin näyttäis olevan yksin. Mitähän vittu mä jätkän tehnyt? Onko se ollut omien tiellä vähän? Minusta vähän vaikuttaa sillä. Mutta niin kuin näet, tuossa on muutamia nuoliakin tuossa seinässä. Ja niin edespäin. Ihan jees. Ihan jees tappeluhan tämä. Ei nyt enää paljon. Mitäs sitä on? Jotain 400 joo. Kenellä on niinku kuollu jo 500 nytten. Aika liki 500 meitä on vielä tietysti kummata jäljellä. Meitä on 205 ja 205, okei. Okay. Ja archereita on 32. Ai, kunhan vaan pysyy nuo archerit tuolla mukavasti, niin tää on ihan hyvä. Tässä on tietenkin se, että jos minä kuolen, niin tämä peli arpoisi ihan kyrvästi ja myöhä viitän tämä peli. Se vaan katsoi siltä, että joo, vihollisilla on enemmän tyyppejä. Niin. Sitten päättää, että joo, viholliset voitti. Sitten oli varmaan arpoos, että kumpi voittaa, mutta se kun mulla on enemmän joukkoja, niin se on, tai parempia joukkoja. Ja kun mulla on enemmän, niin se on isompi mahdollisuus tulla se arva juttu sinun. Enkä mä sitä, mitä mä selitän. Mulla ei harmata aavistus, miten se menee, mutta nähän nuo omat oikein tekee, ne mennään vähän niinku puskeet tuonne. Näköjään. Ihan kiva tappeluhan tämä nyt on ollut. Ei oo ollut tosi pitkään, tosi pitkän aikaa muistaakseni tämmöstä tappelua. Kerit lanseri kuoli, voi vittu. Knokaatkaan nyt ensin ne ukot. Ois hyvä jos tulis semmonen tappelu, ettei niinku yksikään minun ukko kuolis. Kaikki vaan niinku knockbackkäis. Ja sit tietenkin meidän pitäis voittaa se peli vielä. Tais tappelu. Tappelu. No, mut kyllähän me tää voitettaa. Luulisin ainakin. Kyllä tää näyttää vähän sillä, että me oltais voitais. Onhan meillä näitä rodokersantteja täälläkin vielä. Vai onko? On niitä tuossa seassa aika monta, että eiköhän me tämän voittaa. Vähän vaikuttaa sille. Entä on enää kuin 380. Vähän huono kyllä sanoa tässä vaiheessa. Meillä aika nopeaan tippuu ukkoja nyt. Mun kyllä tippuu nuillakin. Ja kun nuo apinat puskee. No onneksi sulla ei ole enää varmaan nuolia hirveästi, niin se on ihan sama, jos ne puskee vähän tuonne. Mutta se olisi vaan ollut parempi, jos olisi pysynyt tässä näin. Joo, tämä kyllä saattaa olla huonompi homma. Tähän näin, follow me. Tulkahan pois sieltä työ. Okei, tämä teitä toimii ihan suunnitelmien mukaan, ne ei tule pois sieltä. Okei, ihan sama. Kolmonen vaan. F1, F3. Katsotaas, meitä on 74. Eli meitä on 88 ja niitä on 357. Ei vittu, mä saattaa muuten vielä hävitä tää peli. Ihan vaan just ennenkään kun nuo on pusketunut tuonne, niin meillä on häviää se meidän etu tässä niin sanotusti, että nuo niinku voi yksi yhtä vastaan tuossa vähän niinku tuo tappelu. Aina, mutta hyvin en oo näyttää voittava. Meillä on sharpshooterikin ilmeisesti tuolla eessä päin, vaan ampukohan meillä porukka tuonne. En tiedä, toivon mukaan ampuu. Kuulostais vähän siltä, että sinne kyllä ampuu joku. Kyllä sen katso joku ampuu. Äänestä päätellä. Onko tässä pelissä ihan varjojakin perkele? Nice. Vähän kyllä paskana hammas myö ei voita. Voiteta tää.
Mä voin sen sanoa. Onko meillä tuolla ylhäällä lössiä vielä? Ei. Kaikki on tullut alas. Onko meillä tuolla alhaalla lössiä ollenkaan? No, yksi sharpshooter, jee. Jee jee. Kunhan nyt kersantit ei kaikki kuule, niin kaikki ok. Kersantit on ne, mitä me tarvitaan tässä tappelussa. Olkaa vähän enemmän tuon muuten laamaa tuossa pikkuhiljaa. Montako niitä enää on? Tätä 300 vielä. Ei, 296. Nyt ei kyllä näytä 200, kun katsoo tuohon, mutta ne on niin tiiviissä tuossa, ettei mitään järkeä. Hitaasti, hitaasti vihollisten laumat vähenee. Armeijat kuihtuu ja niin edespäin. Meillä on Valkyr... Onko tuo Horse? Onko tuo Valkyr Knight peräti, joka tuossa eessään? Oli Valkyr Knight, se tappoi jonkun. Tappakaa nyt se Valkyr Knight tai se raiskaa teidät. Vittu, tappakaa se! Noin hyvä, kuolihan se. Kuka se oikein tappo? Rodokersantti. Hyvä juttu. Noniin, kyllä musta tuntuu, että me tää voittaa. Tää en oikeesti... Ei voi sanoa vielä oikeastaan mitään. On vähän semmonen fiilinki takapuolesta, että me voittaa, mutta kun mulla on nää vähän healthit, että jos ne pääsee läpi, niin mä yksin saattaa pettua millään noita. 10 ukko voi olla ihan helposti liikaa tämmöselle halttimäärille. Vähän pelottaapi. Pelottaapi. Tämä homma nyt. Toivotaan ainakin, että me ollaan voitolla. Toivotaan ainakin. No niin, tappakaa hän vaan. Sillä on noita, mitä nuo on. Kerit lansereita on tossa eessä aika hyviä. On myös mulla vielä ampua ainakin muutaman noita omia. Ja tuossa on noita rodokersantteja vaikka kuinka monta vielä. Et... Aika pitkälti kaikki on mennyt jo tuonne kersantit. On niitä tuossa kyllä vielä muutamia, mutta... Mutta en tiedä mitä on sanomassa ihan sama. Ei, tuonne on kuollut yksi meidän ukko. Ja se on ollut kersantti. Nöö. Vähittämään puolestaan tää homma nyt. Tämä on puolesta. Onko sulla archereita näitä tuolla? Ei tai olla. Tuolla on porukkaa porukan päällä. Pomppivat tuolla tuolla. Näetkö, jolla on kädet ilmassa? Siinä tuossa niin kuin näkyy, missä tuo nuoli on. Se osoittaa siihen. Sen päähän justiinsa. Se vaan pomppii. Tuossa mitä helvettiä. Nice. No niin, kyllä te nyt pitäis voittaa noin helposti. Te ootte sen tää minun armeija. Te ootte pottumiehen armeijassa. Pottuksi armeija on voittamaton. Jee. Nakkimies. Mitä? Mulla loppu tee justiis, jumalauta, no mulla vielä meidän huotas. Mulla on yleensä pitää aina olla juomista, kun mä teen mitä vaan. Jos mä striimaan, mulla pitää olla juomista. Jos mä kuvaan, mulla pitää olla juomista. Jos mä pelaan, mulla pitää olla juomista. Ihan sama. Ja yleensä on teetä tai mehua, mitä mä juo. Tee ja mehua on hyvää. No. Tee varsinkin, se virkistää aina kivasti ja rauhoittaa vähän se, mutta yleensä mulla käy toisipä, että se villihtee minut sille, tai villihtee. Siis virkistyttää minua. Vähän sillä, että esimerkiksi striimatessa se yleensä vähän niinku virkistyttää. Meillä kuoli justiinsa kaksi kersanttia. Tämä on sinänsä paska homma, että me nyt puolustetaan kyllä Valkyria vastaan tämä aika hyvin. Mutta oi voi voi, kun Rodokit tulee käymään täällä. Ei voi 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 vittu. Sitten ollaan kyllä aika kuolleita. Ja me ei oikeastaan mistään saada enää näitä Rodok-kersantteja. Eli meidän pitää varmaan käydä noutamassa näitä Nordhuskarla ja sitten sahan puolustettua linnat. Ja tässä kuoli aika pitkälti minun jalkamiesarmeijat, meitä on 59. Pertsä meitä on 80 tyyppiä. 80. Jos nyt ei niinku yksikään kuole. Missä on nois puskee tonne, minä en tiiä. Tässä on niin paljon helpommin, kun ne olis vaan jäänyt jumamaan tuohon, niin... Tässä olisi ollut semmonen kaari, niinku sanotaan, kun mä menisin sormella näyttämään. Tässä olisi niinku ollut semmonen kaari tämän sisäänkäynnin ympärillä. Aina kun sen tulee vihollinen, niin sitä olisi varmaan 30 jätkää lyönyt suoraan. Mutta ei mahan mitään. Sinne kuoli Kerit Lancer, eli 79 tyyppiä. Siellä on Knightti. Taisi olla. Ei ollutkaan. Se oli Horsemanne. Kersantti kuoli sinne. No loput nyt ei näytä mitään kovin pahoja olevan. No ihan tämmöstä... peruskauraa kaikki. Footmani kuoli. Se ei tainnut olla meidän jätkä. Mä en muistaakseni ottanut Footmanneen mukaan. No joo, kyllä tämä on aika voittu peli. Lähes kaikki on nuillakin tuossa pikkuhiljaa. Oho, mitä vittu? Nyt rupes kolman plössiä. Meiltä siis.
2 kuolio. No niin, tappakahan nyt. Tähän, että me Archer rupes vasta ampumaan nyt. Mitähän tämän takia? Mitä ne on tehnyt koko pelin ajan? Syny varpaat välejä siellä. Kivasti. Ah, mennä se kurkku vähän kerätä kuivua. Ah, nyt on parempi. Tosiaan, mitä helvettiä? Mä varmaan pidän häviitään tämä, kun meillä kuolee noin monta. No entä vaan 70, ei me nyt voi hävitä 70 mitenkään. Kun meitä on kuitenkin 61. Plus minä. Et aika hyvin me tämän sinänsä pärjättiin. Brum brum. Mitä mun jätkä on sen veräs, kun on mansikka. No niin, lopettakahan niitten muukkojen tappaminen. Sais tuon minun ukot ottaa vähän boostia ja mennä vaan raiskaamaan kaikki tuolla. Ois ihan jees. Ja saisi tulla vaikka archerit yliin tähän näin. Kokeillaanpa silleen, jos mä otan archerit tuosta. No ja vittu, hold this position. Moniko sieltä lähtee tulemaan? Oho! Niitä on pituusti. Noniin. Onko sitä etulinjasta nyt ei hirveesti lähtenyt niitä? No. Ei sieltä F1, F3 vittu ihan sama. Charkeemaan vaan. Just vaikka ensin ammutte siellä vähän se. Ei vittu, mä taisin tähän just ihan vitun pahan virheen. Vähän näette, sillä alkaa hupenemaan nuo minun tyypit tuosta. No, mutta niin hupenee nuitakin, kun nuo archerit ampuu sivustosta, niin jee. Nyt ne alkaa tippumaan vitun nappeessa nuo vihollista. Vittu, mä en näe, kaikki on tiellä. Nonne, voitto. Tuo olikin hyvä liike. Noin. Jee, victory jumalauta. Siinä on viimeinen. Jee, oli kyllä vittu. Aikamoinen tappelu, ei mulla muuta. Yli 1000 miehen tappelu taisi olla justiinsa. Jeeeei! 33 kuoli, 27 wounded. 18 kuoli, 9 wounded. Ja näillä. 559 kuoli, 382 woundedtia. Huhhuh. Ne kaikki kun ne pääsee karkuun vittu. Kyllä. No, mut siinä on sulle 300 vankia. Pidä hyvänäs. Jumalauta, mikä tappelu oikeesti. Nonni. Uhu. Ehkä mä jäähän tänne vähäks aikaa. Hetkonen, meillähän lähti kaikki rahat melkein, niinhän meiltä lähti. Saanko mä leveli? Sain, jumalauta. Mitäs me halutaan? Jos me halutaan vähän strenttiä lisää, niin saa Iron Fleshia. Iron hit point to the skill, increase hit points by skill. By 2 vittu by skill. Experience 42 000 ku... Mitä 426 000? On näistä vähän sen tullu jo. Jos mä otan vaikka crossbow ihan samaan kattua. No ja sitten Firentis tässä levelin kanssa. Noin. Mikäs sinä oikein? Agility-mies. Pathfinding jos ihan jees. No vaikka Power Strike ja sulla on yhden käden ase nähtävästi. No ihan sama. Noin. Pitäisikö me jäädä tänne vähäksi aikaa katsomaan, jos tänne aikoo hyökätä joku vai? Mitähän me oikein tehdään? Jos harinkot käsilleen hyökkää joku, niin me ollaan kuseessa. Ei mulla muuta. Ja mä en kehtaa omia ukkakka tänne heittää. Vaikirit tuli uudelleen, mitä vittua jätkä? Yksinkö tuo meinaa tulla? Mä just tapoin yli 900 teidän ukkoa. Ukshalli oli muuten siekissä näköjään vähän aikaa. No, onneks mun ukot varmaan kerkeä saa hiilit täysin tässä ajassa. Hää. Ei pysty lopettamaan videokaa nyt, kun tuo vitu rorokki tuli ihan tuohon naama eteen. No niin, hyökkäähän sinä. Et sä voite kuitenkaan. Etkä sinä hyökkää kuitenkaan tänne, se on ihan sama. Ihan sama. Voisit vaan lähteä pois. Mä tiedät, et sä hyökkää tänne kuitenkaan. Eli en mä sitten molemmat hyökkää samaakaan, mutta se on erittäin epätodennäköistä. Erittäin, erittäin epätodennäköistä.
No niin, menkää pois niinku mä vitun moissa veloissa. Hermannit, menkää pois. Mene pois. Miten kauan nuo oikeesti on tuossa? Ei tämä oo mikään kyttäyskeikka teille. Minkä helvettiin ne siitä? Ei vittu nyt lähti muuten vöyähkäsle. Katohan perkele. Noin. Paljonko sulla on tai mitä ukkaa sulla oikein on? Vituisti kaikkea. Tehänpä näin. Kun Lord Saal puhutaan tälle jätkälle, sanotaan, että tulee ulos tappelemaan kuin nainen mies. Ja sitten tapetaan tuo Radokki-tyyppi. Noniin, Lord Derigun. Mä menen, että yksi linna muuten tuossa. I have a new task for you. Mitä? I am sorry, I need to attend to my own business. Haista vittu. Minä on täällä sinun linnaa puolustamassa ja sinä se perkele. Lähit karkuun! Noniin. Juoksahan vittuun siitä. Jee! Yeah. Tuliko se omaa sinne? Tuli. Long may Hilif kuolit. Väärä sana. F1. Me jäähän tähän perkele. Musta on niin tekee nuokin. Ihan samalla tavalla. Mä pitän kattomassa missä ne oikein. Tehän mennäänpä... Mitä vittua? Mun niillä hevosmiehiä vitusti. Ei. No jäähän tähän F1. Kestä tähän vielä näe, että Archers Advance. Rupeekohan nuo ampumaan minua kohta? Varmaan kannattais. Tai mä tapaan teen. No ei, kyllä mä tapaan ne muutenkin, mutta niin. Pikku vikoja. Tulee taas aika pitkä video tästäkin. Mielellään tekisi jotain 25 minuutin videota, mutta tästä tulee varmaan taas tunnin mittainen perkele. Stand closer, Archers. Oletteko te liian kaukana vai mitä helvettiä, kun ette ammu? Tulee nuin vähän. Vittu mä oikeesti menetin archereita, ei mulla muuta. Ihan jumalattomasti menetin archereita minä. Tossa vaan muutama talitintti, mut mä oon menettänyt ihan... ihan liikaa. Niin tää noin Fire at Will ois ihan jees. Menettekö te ampua vai mitä te teette? No tehänpä näin. Mennään täältä tosta sivusta käymään siellä. Yleensä noin omat on ampunut paljon kauempaakin, mutta nyt ne ei sitten tekevä mitään. Onko nuo hevosia, vaan kun ne ottaa isokilpisiä miehiä vaan tuolla? Isokilpisiä miehiä näitä se oleva. Käydään täällä sivusta sitä kivaasti. Katsotaan, jos tapahtuu jotain hienoa. Jotain hienoa. Kato lordi perkele, moi. 11 damage, kidding me. Sitten mä tein sen hevoseen 60 damage. Vittu mikä jätkä. Tähän lordi ne kuoli. Karkuun. Teillä ei oo johtajaa. Jee. Eikö nyt mukaan vittu oikeesti hyökkäni? Teillä ei oo johtaja läskipäät, hyökätkää! Montako teitä pitää oikein tappaa, että hyökkäätte? 300 vai mitä vittua? Sitten tuli yks. Sinne ei kuollu yhtään. Sitten tuli yks. Kaikohan näillä vaikka menee älytä, että mä vaan teurastan te ukkoja tässä ihan huvin vuoksi urheilun kannalta. Noniin.
Noin, siitäkin kuoli taas lössiä. Se ei kuollu. Ai vittu, nyt mulle... Nyt saattaa käy pahasti. Ei sentä. Noin. Hutii. No vittu, kun mä en halua, että nää lähetä minun omat suoraan kuolemaan, kun näillä on näitä archerit niin pitusti enemmän kuin meillä. Se on itse murha tulla suoraan päin näitä tyyppejä. Se on periaatteessa ihan samasta minun tappaa niin monta, kun minä vaan pystyn täältä. Varsinkin näistä archereista. Näistä minun kannattaa yrittää tappaa niin monta, kun vaan pystyn. Tää muuten ei kunnia kukkolaa olla. Ai, lopetakkaa! Minun hevonen kuolee! Mitä että haluat, mun hevonen kuolee? Tai minä kuolen. Mitä että haluat, minä kuolen? Jaa, se sit ampu random. Ei! Et ammu hevoseen! Hui saatana. Se ampu melkein mun hevosen. This is very troubling. Vittu, saman katso menttään, en mä kuule kuitenkaan. Tavoin toki kuollakin, mutta... Eipä se nyt niin... Justiinsa oo. On mulla iso armeija tuolla auttamassa vielä. Ei, ei siihen etten hyvä. Ei! Hilma! Mikä vittu ootkaan hevonen? En tiedä sun nimeä, sen keksin sulle nimeä, sori. Anteeksi hevonen. Mansikki. Kyllikki. Ei! Hyi! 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 Juoksi, juoksi, juoksi! F3, F3! F3! Charge! Charge! Juokse! Ääää! Mene! Siin tulee vitusti, menkää pois! Elikkä tää ampuko minun loppuu tuommonen! Kusipäitä ootte! Minä vaan leikin! Ääää! Minä vaan leikin teidän kanssa! Voi vittu, menkää pois! Auttakaa minua! Apu vaan! Joku lyö oma selkään kohta! Hyi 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 hyi! Hyi! No vittu, siellä joku tuommonen apina. No niin. Here I am to kill you all. Nyt kun omat on tässä lähellä, niin mulla on itseluottamus paljon parempi. Ah. No niin, nyt mä oon periaatteessa kuolemata. Koska mulla on häksit päällä. Perkelynä ei ole kyllä, mitä sanoo. Hyp! Hyp! Noin. Noin. No niin, kuolkaahan nyt. Tiko ei oo hevosmiehen mulla. Hei, mitä vittu, onko se toinen lordi? Voitko sä... Tuo varmaan kersantti. Mikä vittu sinä oot? Kersantti oli, mitä helvetti, vähän oli overwärinen jätkä. Ei kun niin, mut kun nehän menee niitten lippujen väreihin, niinhän ne menneekin. No, eihän sille sitten mitään väliä. Ihan erinäköinen jätkä oli kuin minun kersantti. Koska sillä on eri lippu. Jee, voitto! Ei menetty montaakaan miestä taas. Yks! Ja oma menetti 2 ja 3. Nice. Noin, siinä on sulle hyvä linna, ole hyvä. Ilmanen linna. Käympä tuolla. Just tapettiin tän tyyppiä, mutta voisi tulla myymään vähän juttuja. This guy is try to fight your way out. Juda, stop! Mä en yritä, vaan mä tappelen. Jos saisi tapettua tuon yhden jätkään, niin kuin ne tuli, no niin. Noin. Ei. Noin. Noin. Come on! Noin. Come on! Noin. Ei. Noin. Noin. Ei tökkäsyä. Noin. Jei! Tulipas tapettua kaikki tässä. Hei, suopa! Noin. Myyvän tänne kaikki minun... Shaiba. Mm,
Noin. Sitten myönkö me vaikka... Miks sanoo vähän rahaa näillä kaikilla? Aha, mitä vittu on. No, sehän pukaa hienosti. Myö vaikka sulle sitten nämä jutut. Ihan sama. Noin. Paljonko nyt oikein saatiin rahaa? Onko meillä ruokaa edes? Meillä on 600 rahaa, mutta... Meillä on... No, on meillä vähän ruokaa. Moraalikin on excellentti, niin kaikki on jees. Nyt me vois tosiaan kipitellä tonne... No vittu, sinne menee. Net change, 2800. Jännää, miten se nyt noin vähän on? Miten se on noin vähän? That is very odd. Mut tosiaan käydään täällä ja sitten mennään... Joo, sinne meni VVH-kasle, anteeks. Ei pystynyt sinne asti menemään puolustamaan. Mutta tähän näin. Malankarri, se on heittää tänne kaikki nämä ja haetaan... Nordi Huskarilla ja... Tää on kai se yks muuten tässä kovinkään lähellä. No vittu, siinähän se. Mutta joo, enköhän mä lopeta tämän videon tähän. Toivokaa, että tykän tästä videosta niin edespäin. Että muistakaa tykätä, kommentoida ja subata mun kanavalle, jos ette ole vielä subannut mun kanavaa. Ja niin edespäin. Elikkä joo, nähdään seuraavassa videossa. Eli heipä hei.